Hyvää iltapäivää Järvenpään lukio. Ollaan tällä viikolla siis vietetty suvaitsevaisuusviikkoa täällä meidän koulussa ensimmäistä kertaa ja nyt ollaan tähän päivään päästy, eli tänään vietetään rakkauden päivää. Käsitellään asiaa monipuolisesti ja toivotaan, että nautitte esityksistä. Joskus rakastuin ja uskon, että asiat tapahtuu. Ja sen tuomaan on jokin suuri eteen astu. Tartun kädestä käteen, laulaa sielusta sieluun. Kastaa varmaan kylmään veteen, kylmään täysillä jouksen laulun. Sillä sinä ja minä, niin elän minä, pystymme kuulemaan, jos kuussa alkaa tuulemaan. Eli Oiva on ottanut tosiaan kuvasarja aiheena oli tasa-arvoinen rakkaus. Ja haluaisitko Oiva kertoa vähän enemmän tästä? Mua pyydettiin mukaan valokuvaprojektiin ja totta kai mä lähdin messiin ja tommosia kuvia sieltä lähdettiin tekemään. Toi oli eka aihe, mikä mulla tuli mieleen, niinku tasa-arvoinen niinku rakkaus. Lähdettiin muutaman kaverin kanssa, jotka tuolla on malleina, Eetu Lehmusvaara ja Mikko Budde, jotka oli hyvä ystäväni, tai ovat. Tämän jälkeen ei ole enää. Mut siis niin. Ne suostui malleiksi ja laitettiin tommoset paperipussit päälle. Miettikää omassa päässä, mitä ne paperipussit vaikka voi meinata. Olitte tuolloin torilla. Eka kysymys, viitsisitteko? Mä en ole siis tässä koulussa enää. Koeviikko ei ollut koettu silloin, niin ei tarvinnut edes. Ei se oikeastaan tuntunut siltä, että me oltais menty niinku ottamaan sitä päätöstä. Et se oli enemmänkin vaan semmonen vähän pridein tapainen syydemme sieltä. Ja no siis ite menin sinne ihan sillä fiiliksellä, että menin tässä muuttamaan ihmiselämää. Ja päädyin sitten sinne sivussa tosiaan Yle Uutisiin, mutta... Mitä teidän päässä liikkui sillä hetkellä? Millä hetkellä? No sillä odotushetkellä joo. Se oli tosi sellaisia epäuskoisia tunteita ainakin mulla, että mulla niinku, silloin sinä aamuna mä olin jotenkin todella varma siitä, että se ei tule menee läpi, mutta sitten kuitenkin samaan aikaan, että ehkä se meneekin läpi. Ja sitten jotenkin se koko odotusaika oli vain sellaista joo ei, ainakin mulla. No siis mä olin puhunut mun isän kanssa siitä aiemmin ja se oli ihan varma, että se ei menisi läpi, koska tää on enemmän kiinni politiikasta kuin oikeasti ihmisoikeuksista, mutta silleen sitten vähän totutteli itsensä siihen ajatukseen, että se ei ehkä meniskään läpi, ettei se olisi niin kova pettymys, mutta sittenhän kävi hyvin. Niin, kävi hyvin. Miltä se tuntui, se fiilis kun läpi meni? No se on sellainen fiilis, mitä mä en kyllä ikinä tule varmaan unohtaa. Et siis niinku, ehkä joku saattakin nähdä, että se kyllä meni niinku suoraan tunteisiin se, että se oli ihan sairas olla silloin jotenkin, että mä en varmaan koskaan ollut niin onnellinen kuin just silloin. Mitä tästä eteenpäin? Eteneekö tää näkökulma? Mulla on hyvin vahva luottamus siihen, että se tulee niinku jatkumaan tästä eteenpäin. Ja no nyt kaikkialla puhutaan tulvaporteista ja helvetin porteista, jotka aukeaa. Mutta
siis mulle on itselleni ollut suuri kunnia olla osa homoromuutusta tosiaan. Mä oon sitä mieltä, että tämä raivaa tietä vaan niin kuin paremmalle Suomelle ja tasa-arvoisemmalle Suomelle ja mä oon hyvin tosiaan vakuuttunut siitä, että suunta on oikea. Joo, siis mä en ole niinkään erityisen hyvä politiikan ymmärtämisessä ja sellaisessa, että mä vaan aina sormet ristissä toivon, että jotain tapahtuu hyvin, koska siellä on tosiaan aika paljon ihmisiä päättämässä, kenellä ei ole itsellään välttämättä mitään tämän asian kanssa tekemistä, mutta toivottavasti ne silti tekee hyviä päätöksiä ja kyllähän se nyt näyttää siltä, että hyvin käy jatkossakin. No, mitä tämä merkkaa Suomelle? Ja mä näen sen myös silleen, että siihen tarvitaan asennemuutosta, mikä tulee sit sieltä, no se on tavallaan pakko tulla niistä vanhemmista päin, että ne opettaa lapsille sitten myös hyvin, että niin kuin koko kansan asenne voi muuttua, että sen ei tarvitse olla enää ongelma kellekään. Tällaista asioista ei tarvitse enää puhua, koska tämähän on kuitenkin ihmisoikeus, tai niin pitäisi olla, että siitä ei tarvitsisi niin kuin vääntää kättä kenenkään kanssa, että saako kaikki ihmiset tehdä samalla tavoin. Just se, että sen ei pitäisi mun mielestä olla missään nimessä etuoikeus, vaan ihan niin kuin siis normi. I've been trying to do it right. I've been living a long life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you, you belong in my sweet heart. I belong with you, you belong in my sweet. Vaan sillä, että miten sä näet ihan yleisesti tämän erilaisuuden täällä meidän koulussa? Mä oon ollut nyt syksystä 2005 lähtien töissä täällä koulussa ja ensinnä opinto-ohjaajana, apulaisrehtorina ja nyt rehtorina. Ja erityisesti silloin, kun olin opinto-ohjaaja, niin tietenkin on enempi läheisimmässä kanssakäymisessä opiskelijoiden kanssa ja keskusteluissa. Niin en kyllä yhtään kertaa muista, että jotenkin olisi opiskelujen kautta noussut esille, että joku erilaisuus tai johonkin vähemmistöön kuuluminen olisi aiheuttanut meillä koulussa ongelmia. Ja tietenkin mä toivon, että tämä on koko totuus, että kenelläkään ei olisi hankaluutta sen vuoksi olla niin koulussa kuin muuallakin koulun ulkopuolella, että kuuluisi johonkin vähemmistöön. Ja se, mikä minua ilahdutti viime keväänä, ja nyt täällä on ensimmäisen vuosikurssin opiskelijat, te kävitte tutustumassa tänne kouluun ja tuolla auditoriossa oli info. Ja nyt tälläkin lavalla esiintynyt yksi opiskelija kertoi Järvenpään lukiosta, niin minua erityisesti ilahdutti ne sanat, että vanhemman vuosikurssin opiskelija sanoi tuleville opiskelijoille, että tällä saa olla oma itsensä. Ja mä toivon, että se on laajasti näin tämä asia. Muutenkin yleisesti vähemmistöt, mutta myös esimerkiksi just seksuaalivähemmistöt, niin miten heidät tulisi muun muassa opetussuunnitelmassa sun mielestä huomioida paremmin? Tuossa opetussuunnitelmaa kehitetään ja nyt 2006 on astumassa uusi opetussuunnitelma ja siitä ollaan pyytämässä lausuntoja sen sisällön kehittämisestä. Niin tietenkin opettajat on se paras asiantuntija omassa oppiaineessa, mitä se pitäisi sisältää. Ja keskustelin tuossa terveystiedon lehtori Lea Väyrysen kanssa juuri tästä aiheesta ja hän sanoi, että seksuaalisuusteemaa pitäisi olla enemmän käsittelyssä pakollisella kurssilla. Ja varmaan näin on tässä ajassa ollut. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still good. Even the stars, they burn. Some even Fall to the earth. we got light to burn. God knows we're worth I won't give up on
enough. Even if the stars get rough, I'm giving you all my love. I'm still looking up. Ja kiitos kovasti kaikille, että olette kuuntelemassa. Niille, jotka on osallistunut viikkoon, kiitokset kaikille avusta ja myös tuesta ja mistä kaikesta. Ja annetaan vielä aplodit Hannalle. Hanna on tämän koko viikon takana. Tämän viikon herättäneitä tai ajatuksia tai mielipiteitä. Älkää tuomitko toisianne, vaan välittäkää, älkää valittako. Yes.